Ja päivää. Tänään mietitään aihetta, kuinka paljon sisällöntuotannosta voi ulkoistaa. Mä ymmärrän, että osa yrityksistä hyödyntää ihan äärettömän paljon sitä, että ulkopuoliset tahot kirjoittaa, tuottaa esimerkiksi asiantuntija-artikkeleita, joita sitten jaetaan. Mä ymmärrän myös aika hyvin sen, että esimerkiksi asiakaspalvelu ulkoistetaan selkeästi oma organisaation ulkopuolelle. Mutta siinäkin pitäisi oikeasti pitää tosi tarkkaa huoli siitä, että sieltä Aspan kautta tulevat sisällöt, kommentit, ehdotukset, asiat, jutut oikeasti jalkautuu ja jaetaan sinne oman organisaation käyttöön. Kaiken kaikkiaan, kun firmat lähtee ulkoistamaan esimerkiksi sosiaalisen median olemassaolonsa, näkyvyyttä, sisällöntuotantoa, hallintaa, kuratointia, kaikkea sitä koko tekemistä. Mun mielestä siinä kuitenkin sit ehkä kapseloidaan se oma organisaation porukka pois niistä kanavista. Totta kai tietyillä toimialoilla on tärkeää olla siellä mukana, olla vähän niin kuin pelikentällä vastailemassa, kommentoimassa, mutta jos oikeasti se oma porukka ei ole sitä tekemässä, niin eihän ne itse niihin kanaviin aktiivisesti taas meekään. Ehkä tämän päivän vinkkinä kaiken kaikkiaan kaikessa tekemisessä jutuissa se, että enemmän kroppaa peliä, enemmän itse tekemistä. Rohkeasti vaan kiekkoa lapaan kentälle. Voi laukoa vähän ohitte, voi vähän reenata, mutta oikeasti saisi paljon parempaa tuntumaa siitä, että mitä siellä on olla ne luistimet jalassa. Ei oikeastaan tänään tässä kohtaa mitään muuta. Janne kiittää Helsingin rautatieasemalta. Moi!